Hello! Tänään tosiaan tein teille semmosen jouluaiheisen laulun, niin nyt lähdetään viemään puita. Saunan lämmitys, huomenna on nimittäin sitten synnytyshommiin lähtö. Lähdetään synnytyshommiin. Katsotaan kuin nopeasti tää poikapulaa tatu. No voi vittu! Kyllä minä olen sekaasi. Vittu minä olen sekaasi. Mutta en ole tosiaan. Kännissä en ole, että muuten vaan sekaasi. Minä olin tulossa saannoon lämmittämään. Niin se on lämmö, sehän on lämmitä jo. Mutta sitten minä nyt muistinkin, että eihän minun pitänyt saannoon lämmittää kuin takka. Ei vittu. No lähettäpä takaisin. Niin on. Synnytys on huomenna ja tuota. Lähdetään sinne ja siellähän on muuten ihmiset remontti. No eikö sinne enempää tule? Pistettäpäs tuosta niin. Tällä on työvalo. Katsokkepä näin, niin tältä näyttää olohuone. Noin. Siellä on tapetati hommat menossa ja kaikki seinät ja siinä tekee nimittäin remonttimiehet tekee tuntipalkalla siellä töitä. Jokukin sitä. Miksi ette itse? Siksi kun ei vittuakaan kiinnosta. Tuolla kyykki. Ne on korkeat seinät nimittäin tapeita ja 3,9 metriä huonekorkeus. Siellähän on tapetitkin jo tullut. Tämmönen tapetti tullut. Tästä tullut niinku tehosteseinä. Elikkä tuo seinä. Pitkä seinä tuonne takkaan asti. Tuo tullaan kokonaan, tuo on tehosta, eli se tullaan tämmöisellä kuviolla. Ja sitten nämä muut seinät tullaan tämmöisellä tummemmalla. Eli nämä tapetit käyvät niinku tavallaan yhtä, että tämä on tehostetapeetti ja tehoste on tuo ja tuo on sitten sen kaveri. Nui. Semmoset me jättää uudet tapeetit ja näin. Tai minä en vielä, mutta remonttimiehet vettiin. Tää tapeettiakin tullaan jonkun verran, että siinä on pahvilaatikolle. Montako rulloa siellä on per 1, 2, 5 rulloa per rivi, 5. 10, 15, 20. Parikymmentä rulla. Onhan tässä seiniä, kun katsotaan. Tuo seinä. Tuo. Sitten on minun takana seinä. Nui. Ollaan otettu se takka kohta pieni. Mutta tuota. Vituuntelee. Siellä on nyt olohuone. Keittiössä on nyt tämä telekkari. Laitetaan tuo helvettiin tuo. Kuultamasta tuon lastenohjelman, niin tämmöisellä mennään nyt eteenpäin. Remontin keskellä lähdetään synnytykseen. Ohoi. Ja mitäs muuta. Sitten oli mulla se aaton myynti. Nyt minä otin hetkellisesti joudun ottamaan sen aaton myynnistä pois, koska nyt on semmonen homma, että vaimo-aato on pajalla. Eli ne laittaa siihen sitä taka-akselia, niin meillä ei joku yksi aato käytössä, enkä minä voi tähän hävät väliin nyt myyä sitä. Kun vittu millä me kävelenkin me mentä sinne synnytykseen, niin minä sen jälkeen sitten kun synnytys on ohi ja vaimon aato saadaan takaisin, niin sitten myy tuo ja sen jälkeen minä rupean kahtelemaan sitten sitä transporteria, kun minä saan tuon golfin pois alta. Hyvin siinä on ostajaehokkaita, niin kuin että on palaaminen ja ostaja ehokkaita, että kelle voi myyä ja ulkomaalaisethan saavat
latvialaiset ja venäläiset. Viimeinen puhelu, mikä tuli ukkoselta. What is the last price of the car? But you motherfucker, can you not read? 1,600 euros. I offer you 1 and 3. But no, what the fuck? If you don't have the rest, 300 euros, go to street and sell your wife, pussy. Maybe you get the rest of money. Do you understand? What are you saying? Niistä on sanonut ihan kun, no kaikki nuo ulkomaalaisten puhelut, kun on nauhoittelussa, no ihan, näin se yhden nauhoitin, kun mulla on sattu just olemaan kamera siinä hollina, mutta niistä saisi ihan mukavia pätkiä, kun minä olen vittuullisen niihin kanssa pitkitin niitä puheluita, ei tämä ole ihan puuta heinne niihin kanssa, niin ihan niin kuin puuta paskko, niin niistä saisi ihan hyviä puheluita. Mutta se, miten ne yleensä tekee sen kaupan, jos se tarjoaa sekkiä, ne on kuseettajia. Sillä on tullut joku katteton sekki, kato lähettämättä, mutta ne hakkoo Aaton pihasta ja... Mutta sitten kun minä puhuin Aatoliikkeen kanssa, se Oulun Aatoliikkeen kanssa esimerkiksi, niin ne on myynyt latvialaiselle Aatolle, ne tekee yleensä niin, että ne siirtää rahat tilille. Ja sitten kun sä näet itse, että ne rahat on tullut, sanot, että sitten soitat niille, että joo, nyt näkyy rahat, niin Aato tullut on vain joku hinnas, otetaan sen tapaan, millä ne kuljettaa, niin sä jääpä pihka, ne nostaa Aaton kyytiin ja lähtevät pois ja... Varmaan just roodavat jollekin Latviaan tai minne ne roodoivat niitä autoja. Tekevät semmoista biisestä tai jotta. Ne ei koe ajasta, ne hakkoivat pihasta sen auton ja vievät. Siksi ne kysyy monen kertaa, että onko se varmasti kunnossa. Te ensinne ok, gearboxa. Monen kertaa kysyy, että gearboxa ok. Jees, jees, the gearbox is very good. Very, very good. You only drive and... It's very good. Kyllä niihin kanssa jossain puhua keskustelua, mutta on se silti hankalata englannista tuo kaupan teko. Mieluummin minä suomalaisia. Onneksi on noita suomalaisia osta ehokkaita. Tuli tuossa, että äkkiähän minä yleensä olen ollut parin päivä, se on aina myyntiin laittanut. Niin osa siitä tietenkin voi olla jotta, että on pottukoirafaneja. Seuraajillehan se meni se mersukki silloin. Ja mikäs muu auto meni seuraajille, en muista. Mutta aina on sillä ollut hyötyä siitä, että kun tiettävät, kuka minä olen ja minä en kuseeta. Sen tietää, että minä en kuseeta. Ja nyt tuo golfi, niin virheet ja aukoton huoltohistoria. Kaikki on laitettu vaihdelaatikosta lähtien. Niin on niin kuin korjattu. Minäkin olen vaihtanut tuohon öljyt, tuohon automaattiloota. Ja se on niin kuin... Ei ole mitään ongelmaa, tosin kun painellaan kaasu. Koko kesän vetin traileria perässä. Ja... Traileria vetelin kuule kalassa perässä, niin hyvin on, ei ole mitään ongelmaa. Mutta nyt laitan sen pakettiauto, mikä on laittu jo aikoja sitten. Siinä on noita monia kivaa. Yksi on noista Transporterista nyt, mikä mulla on kiikareista, missä soitin, niin nelivetoinen Transporter, 2,5 litran koneella. 2,5 litran dieselkone. Eli niissä on tosiaan se sama kone on. Minä älysin se, että jokuhan sanoi, että niissä on sama kone kuin oli siinä minun siinä vihreässä Volvossa, siinä V70. Se on sama moottori, se 2,5 litra. Se on kyllä kestävä kone. Ei sen puolellehan niissä ei mitään. Kyllähän niissä sitä kulutusosso vissiin on, että kulutuspalikkata, mutta niitä nyt joutuu joka tapauksessa vaihtamaan kaikki. Niin ei se ole, niin kunhan tekniikkapelloja, ei ole mikään läpimätään ruostele ja näin. Niin kyllä sillä päässä on jo. Pitkälle. Mutta itse tykkään niinku Transportti, kun olen minä ajanut, kun mitä noissa on kiinteistöhuoltohommissa ja noissa, kun niissä on niissä pakuja, niin Transporterilla on helvetin hyvä ajio. Hiase on minusta, hiase ei ole yhtä hyvä. Olen minä hiasellakin ajanut. Minusta se on jotain, niin se hiase semmonen miten sen sanoisi? Semmonen jotain, niin se on niin köykäinen ajettava. Semmonen muuttoreissujakki on tehnyt Tampereelle, kun muutin hiasella, niin jotenkin niin se on semmoinen köykäinen. Transporter on vähän semmoinen, niin kuin, en minä osaa selittää, vähän niin kuin henkilö, se on niin vitun hyvä aina. Tai en yhtään, en ole kyllä niin tykännyt sillä hiasin kyyvistä. Jotenkin niin se on semmoinen outo. Ja.
Mutta eikö tässä muuta informaatiota ole. Ole, että odotellaan, että lapsi tuolta huomenna lähettää odottelemaan sitä synnytystä ja käännistellään se ja katsotaan, että mitä tapahtuu ja näin. Tänne kävi salilla vielä tuossa juoksemassa ja salilla on matolla juossut nyt jonkun verran ja sitten aina otan pienen. Minä olen nyt ottanut semmosia 5-10 kilometriä on juossut ja kävellyt ja matolla ja sitten otan aina sitten lihaskuntoa. Minä tiedän aina sillä, että reino tuon ropaan läpi. Olokapiat, ojentiet, rinta näin edelleen. Ja siinä viikon aikana veivalla ja joskus satavevänä samana päivänäkin useamman lihasryhmä, mutta kuiten niin, sillä tavalla. Ja. Eipä siinä. Ei muuta kuin. Niin ja sitten piti sanoa, niin sen on arpanut. Minä en nyt erillistä videoa sitä tiennyt. Tapanille Jyväskylän lähtöön sitten se. Tai lähti jo tuo kuivalihakunnin joulukalenteri. Tapanille Jyväskylään. Nyt se kuulin, me ei sanota, kun vittu. Ei kehto sanoa, kun aina, kellekään aina arppa, ne yleensä sanoo, että älä koko nimeä sanoa, mutta sanotaan nyt etunimi, että mutta ei niin koko nimeä sanota kukaan. Me ei tule sitten syyttetä niskaan, jokuhan sitä nostaisi, joku nostaisi syytteen sitten, jos sanoo koko nimeä. Mutta minä olen Jouko. Minä olen ihmiset Jouko. Jouko Kärkkäinen on minun nimeni. Ja minun taiteilijan nimi on Pottukoira. Taiteilijan nimi. Sillä nimellä minä taiteilen. Katsotte juuri Pottukoira-kanavan, niin se alkaa muuten 8000 tuo kaaskohta. Vittu, on sitä pitkään tätäkin paskaa veivattu, mutta niin se on vaan videota tehtävä, kun on tähän hommaan lähtenyt ja pelleilemäni. Niin vittu minä ne puut jätin ne tuohon. Tätäkin hommaa on lähdetty tekemään, niin se ei auta kuin veivata loppuun asti. Ja näin. Kyllä 10 vuotta rikoutta tätä. Tässä on pari vuoden päästä, niin tullaan 10 vuoden spesiaali. Sitten kun on 10 vuotta tehty. Vittu. Sitten tulee 10 vuoden spesiaali video. Mutta on siihen jonkun verran niitä videoita sinun peivätä tosiaan. Tulee lähemmäs 2500. Plus sitten kalastuskanava vielä erikseen. Mutta on niitä tälläkin kanavalla ihan vituusti niitä kalastusvideoita. Mutta joo. Eipä mulla tämän kummasempia. Remontit jatkuu ja vauva syntyy ja näin siinä tiivistetty. Aalto vaihtuu ja näin. Monestikko se on jopa, minä edes muista itse, että monestikko minä vaihtanut aalto. Muistatteko te? Luetelkaapa kaikki aaltot, mitä mulla on tupetta ja siitä lähti, kun minä lähdin tupettamaan, niin muistatteko joku? Minä edes itse muista niitä kaikkia. Mitä mulla oli se, kun minä, oliko mulla pemari vai merisi, kun minä rupin? En minä edes itse muista. Mutta joku siellä varmaan muista, minä tiedän, että joku muistaa. Ja kirjoittakin sinne ne kaikki aatot, mitä mulla on ollut. Katsotaan, että virkistyykö se itsellekin sitten muisti. Ei muuta kuin näihin kuvia tulee.